Onko järjestys ymmärretty? Joo. Kyllä. Saa suorittaa. Avaan kolmella. 1, 2, 3. Lukassa. Tätä kaasuryhmän normaali. Tää on hyvin tyypillinen. Pieni, pieni. Tuossa ylhäällä on lista noita sanoja, yes. Se on se viimeinen. Ready. Ah, ready. Se on vähän hassu. Niin, sen pitäisi olla nappula, mutta se on niinku ikään kuin tuollainen otsikko. Niin, se on. Siitä voisi antaa palautetta tietysti. Mulla on joku sniper-näkymä. Joo, siis se on se pädi, mikä... joo, se varmaan kaikki pystyy katsomaan sillä tabletilla. Joo. Okei. Okay. Kyllä, tabletilla. Tällä sä katot myöskin sitä heitettäviä kameroita. Okei. Okay. Mulla on kans kaksi heitettävää kameraa. Mehän voitais... halutaanko testata? Tää sniperi muuten näkee ton yhden epäily. Joo, se on tuolla niinku... Joo, heitä tohon... Itseasiassa tohon niinku pihan oikealle puolelle tonne. Joo. Tonne. Noniin. Kameralinssi sinne. Siellä on kamera ykkönen, pitäisi olla. Current kamera. Mä löysin yhden pukun. No, current kamera näyttää maahan. Joo joo. Nyt joo. Joo joo. Siinä on nurmikko joo. Okei. Okay. Edetään sisään sillä tavalla, että... tohtori menee eka, ota se haltuun se käytävä tuossa oikealla, eli vartioit sitä käytävää. Antsu menee sen jälkeen kattoon toi vasen ovi Optivanilla, mä tuun suojaan sua. Tuossa sä muuten näet sen suoraan tästä ikkunasta, se on tästä oikean puolen ikkunasta näkyykin, missä se käytävä on. Niin... Sori, jatka. Joo, joo, siellä. Joo, jes. Niin sitten Rami ja Sini tulkaa perässä. Avaan oven, niin... Joo, miten... se oikean puolen, eikö vasen miten tässä huudetaan? Joo. Että kädet ylös. Se on se F. F taisi olla. Okay. F on ainakin ollut tutoriaalista. Ja jos joku ampuu, niin saa ampua takaisin saman tien. Mut mä avaan oven, niin tohtori vaan. Meen vaan tätä käytävää vartioimaan. Hetkään, pitikö mun Antsu mennä heti vasemmalle. Tohtori? Rami suojaa jo, suojaa vaikka sitä. Sini suojaa Antsua. Yes. Mä heitän kameran tonne eteen. Saanko mä laittaa... Älä mene tielle. Mä suojaan. Joo, kato vaan Antsu sillä välin sitä oven alta. Saanko mä tämän oven alle katsoa, mikä edessä mä oon? Joo, kato vaan. Mä pidän huolen, että jos joku avaa sen oven, niin mä ammun sitä. Hetki, kun mä saan tämän taas tätä, kun tää... Okei. Okay. Barricaded door, niin se sanoo ainakin. Okei, eli siinä on vaan tavara-aineessa. Siinä on, joo, sitä ei pysty sit varmaan... Okei, se selittää. Eli se on joo, se on... barrikoita. Okei, tuolla perällä, tuolla on kaksi ovea. Sykerö ja Rami vartioikaa niitä ovia. Pystytkö sitä Optivandia käyttämään silleen niin kuin SWATissa, että... Oho. Se oli... Sorry. Mitä tapahtuu? Antsu vissi ampu vahingossa. Mun piti painaa toinen. Se on varmaan se varoituslaukaus sitten. Oliko sulla monta viikkoa käytetään vähän? Joo, varovasti. Siinä on lasiovet siinä. Olen lasioven vieressä. Jos Sini... pääset vetkemään noin kaksi ovea tuolla käytävän perällä. Eli vaihdat vaan siitä ovesta. Vasemmalla on vihamiehistä tulitusta. Jep. Kaatu kaksi. Takana on. Mä en pysty ampuu Antsan takaa. Otin osumaa. Otin osumaa. Mäkin otin osumaa. Joo, ihan saa jalassa. Kolmassa... No, siellä on tosiaan tyyppiä, mä en pystyn ampumaan sun takaa. Pystyyks joku heittää flashbangin sinne ja sitten... Heitän. Joo, sitten Rami ja Sykeri Antsu sisään. Flashbang lähtee 1, 2, irti!
Liikettä. Put your hands up and get down. On your knees. On the ground. Saiko mennä? Ei mennä alakertaan, mutta joo, menkää vaan. Mä vetkäsin noin ovet. Ei, mä vuodon sun. Mä annan sua ja tultu. Tuu vaan tänne. Mä kuolin näköjään. Se ei näköjään ole yhtä hyvä toi Optivandi tässä kuin SWAT 4, missä voi katsoa nurkan taakse. Että Atsu oli tosi pahasti tiellä ja... Niin. Mm. Ja välittömästi kun ne näki Sinin menevän sitä lasioven läpi, niin sieltä rupesi tulemaan rynnäkkökiväärin kuula. Keiltä puuttuu kädet? Mielekään ei ole käsiä, te olette kaikki amputoituja. Mä kyllä näen kädet. Mä en näe muuta kuin the loading. Onko Sini? Eiku niin, Sinihän on vielä... Joo, Sini ei ole vielä päässyt. Mä en tiedä. Tehdään semmonen, että Sini saat räjäyttää ton oven C2:lla. Ja sen jälkeen... Ammutaan sykeröä. Ja varokaa niitä ikkunoita. Sen jälkeen... mä voisin heittää ton flashin sisään. Ja sitten Rami menee kilven kanssa sykerö perässä. Mä tuun sitten kolmantena ja Sini perässä. Se muuten vahingoittaa meitä toi räjähde. Joo. Menkää kauemmas. En tiedä kuinka kauas, mutta... Okay. Tässä on aika hyvä. Saako räjäyttää? Joo. Okei, okay, yksi kasvua. Varokaa flashi. Sori. SWAT, get on the ground now. Niin vähän epäsynkissä. Mutta joo, ei mitään hyvää työtä. Edetään vaan sinne Rami ekanan sykerö perässä ja Sini seuraavaan mua. Mä en sitten näe yhtään mun taakse, että... Joo. Kun mä katson tätä ovea. Joo, mä siirrytän tätä käytävää. Tää on todennäköisesti... Joo, tää on parikoitu ovi. Eli se ei aukee. Tää on nyt vähän kinkkinen. Saisko siihen lasioven eteen kameraan? Ryhmänjohtaja, mua on ammuttu jalkaa ja käteen. Okei. Okay. Sykärä pystyksää hoitaa asiaan. Mä suojataan sillä väliin. Mä voin kameroida tohon noin. Joo. Hetkinen, tää pisti muhun itteeni. Onks se henkilökohtainen? Ootas. Saatko sä nyt helttiä? Joo, nyt mä oon täysissä. Melkein okay, täysissä. Okei, mahtavaa. Kamera on oven edessä. Joo, se on just... Itse asiassa harmillisesti just siinä on se karmi siinä alhaalla. Mä voin tietysti mennä tohon vasemmalle ja avata oven. Näkyykö siinä heti ketään niin kun... Ei. Okei, mene vaan siihen ovelle. Avaa se sykersuojaa. Okei. Ja sitten tuu vaan takas ja jos sinne saa kameran sinne huoneeseen, niin se olisi... Okei, mä joudun ottamaan kilven pois, jos mä avaan oven. Siirryn. Hetki, jos epäätä. En saanut... Huono tainnutus. Silahan oliko? Ai. Mua ammutaan selkää. Mä kuolin. Mä näköjään kestin pari haulikon laukaisua niin kuin edestäpäin ton niin kuin kilven kanssa, mutta se osui mun ääreisosiin. Joo. Tässähän voi muuten sitten myös ampua epäiltyä jalkaan. Ne tavallaan niin kuin, tässä SWATissahan ne menee aika lailla niin kuin silleen maihin saman tien, mutta tossa ne alkaa silleen tavallaan, että ne ei kuole vaikka ampuu jalkaan. Joo. Että jää siihen niinku ryömimään silleen. Sen saa niinku heitetty. Tää ottaa kilven pois, jos mä otan granaatin käteen. Okei. Okay. Joo. No mites sykerä? Onko sulla palloja? Mulla ampuu kyllä pallo siis. Mullakin on pallo. Jos mä avaan sulle, niin... Joo, jos Rami avaa ja sykerä heittää pallon, mä suojaan. Laske vaan sykerä. 1, 2, 3. Taisi mennä ulos. Mä pistin oven kiinni.
ovi kiinni, niin ei mitään ole. Onko se missä se pallo nyt? Se on varmaan tota... Joo, se on varmaan täällä... Hei, tehdään sille, että mä heitän täältä ulkoa sisälle pallon. Joo. Se olisi olla järkevämpää. Toi oli kyllä aika hieno momentti. Se on next level taktiikka toi ulkoon sisään. Jep. Okei, katsotaas nyt. Totally planned. Okei, toi keittiö on tyhjä. Eli telkkarihuoneessa saattaisi olla yksi ja alakerrassa. Joo, alakerran käytävä on tyhjä. Tuossa on yksi tommonen työkalu remonttihuone, jonne ei näe sinun verho. Saisiko tonne TV-huoneeseen heitettyä pallon? Eiköhän. Okei, siitä voi kokeilla, jos siitä välistä saa. Mä voisin kokeilla. Joo. Ei ihan onnistunut. Mulla on yksi kaasukranaatti. Joo, jos sä heität sen sinne alas silleen, että se menee sinne oikealle. Okei. Okay. Mä menen portaikkoon. Joo. Oikealle. Mm. Silleen niinku, että se käytä, tai että jos sä saat sen sinne niinku vähän sinne oikealle siitä portaikon alapäästä heitettyä. Joo. Ja sit se on muuten tyhjä, mutta siinä on se työkalu. Tässä semmonen remonttihuone siinä oikealla, minne ei kunnolla näe. Ei yski, okay. Yski. Miks mä perään? Tuonne alas? Se on kaasua, joo, täällä on kaasua. Paitsi no mä tuun sitten, kaasua. Kun siellä ei ole. Jatkuu vasemmalle käytävä. U-mutka. Täällä on huone, missä on punainen valo. Eli pimiö. Onko tää kaasu? Joo, ja kuvia. Joo, mäpä... Katon optibandilla. Täällä on ovi, joka on lukittu, salva. Kuka huutelee? No, mä vahingossa huusin. Tää pois. Se on niin hauska, että ihmiset voi huutaa peleissä vahingossa. On, joo. Sini suojaa sitä portaikkoa. Joo. No, tässä oli yksi epäilty. Tuossa suoraan edessä. Tässä on tämmönen huone, josta menee vasemmalle, jatkuu kulman taakse ja sitten oikealla on joku tommonen tunneli, joka on, tai sinne niin kuin näyttäisi, että sinne menee tunnelin sisäänkäynti. Sinne meni epäilty äsken. Oliko sinillä se kakkosia? Joo. Tarviiks tähän? Joo, sen voisi räjäyttää auki. Sykärö suojaa portaikkoa. Eli tehdään niin, että Sini räjäyttää oven. Mä heitän flashin sisään. Rami menee kilven kanssa. Mä tuun perässä ja Sini tuu vaan sitten mun jälkeen. Okei. Okay. Räjäytän. 1, 2, 3. Flashi lähtee nyt. Pikkasen soi korvissa toi räjähdys. Joo, sitten vaan mennään. Aukko oikeelle, epäilty vasemmalla. Mä suojan oikeeta, Sini me ottaan se vasemmalla se. Antautuu. Ai. Teetään mutaan selkää. Mä oon muuten ehkä vielä hengissä, mä oon loukkaantunut. Mä oon maassa. Nyt mä voin tohtori kokeilla. Pääsee hommiin. Onks epäilyt hoideltu? Kaksi maissa joo. Yritän vaan. Okei, okay. Eli tässä voi elvyttää. Yes. Mahtavaa. Onks toinenkin loukkaantunut? Mä oon, mutta mä en oo vielä mitenkään pahassa jamassa. Okei, okay, mäkin on, otin osumaa tosta. Kun taas pääsi ampumaan joku selkää. Siis se oli niinku, tässä on tosi vaikea tulkita noita epäilyä, kun mä tähtäsin sitä tässä ja huusin, ja sit se niinku
Siinä tässä ei ole semmoista, mitä SWATissa on semmoista tavallaan niinku selkeätä kehonkieltä, josta pystyisi päättämään. Et se vaan niinku silleen niinku tavallaan tosi eleettömästi nosti sen aseen ja ampui mua. Joo. Mä vaan kaaduin niinku ekalla. Et joo, tosta voi, saa, tosi tosta voi antaa palautetta myöskin. Jep. Tota, Sini, vetkee vaikka se ovi siellä takana. Se on tota, tää on... Mä luulen, että tää on varmaankin se, mistä me... Mä oon jo vetkennyt tän varmaankin toiselta puolta. Joo. Aa, okei, okay, joo. Rami suojaa mua sillä välin, kun mä tsekkaan ton... Nää ovet täältä. Täällä on yksi siviili. Tommonen vanhempi rouva. Se on se Hanssonien äiti, niin just se. Joo. Aha, se on... Mä tiirikoin tänne. Okei, mä tuun. Mä vahingossa suojasin Siniä, kun piti sua suojata. Annetaanko taseria sille? Put your hands on your back. Nobody move. Tota, rostuuko se yhteistyö? Get down and show your hands. Ei se ainakaan tottele käskyä. Are you friend of one of my boys? Are you here to help me? I'll say what you want, but promise not to hurt them. Nää, sinun poikasi ovat kuolleet. Noi. Oh, vahingossa avasin, kun piti ottaa multi tai aktivoin. Siellä on epäilty. Saaks tonne flashiin joku? Mä tipärin. Toi ruumi on... hyppäsi tuolla, mutta se taisi olla vaan bugi. Mä oon tässä... kohta valmiita. Joko on... kuolleina tai... Tässä on kaksi epäiltyä molemmilla aikot kädessä. Okei, okay. Avataan tää ja ammutaan ne. Huutakaa samalla kun ammutte. Hands up! Joo. Haluutsä ampua? Joo, avaa se. Mut joo, Hanks ja Sini on vaan hengissä. Otetaan, että ne tulee sieltä silleen, että jos se ne laske heti, niin sit vaan tulta munille. Joo. Noni. 1, 2, 3. Oho. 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 Aika herkästi. Joo. Päni, avaaks mä... Get down and show your hands! Put your hands up and get down! SWAT, get on the ground now! Stay right there! Hyvä. On your knees! Täällä olikin hirveä jengi. Joo. Mut tää näyttää aika hyvin mun mielestä semmoset ääriviivat sen aseen ympärillä, mut ei oo missään näkynyt. Juu. Kuuluuks tuo lapsen itkuu? Joo. Joo, se tulee täältä. Aa. Ei kuulu pelistä. Täältä tulee Sinistä. Joo, sori. Ei tässä oo. Saattaa olla siellä kellarissa. Tai sit hajaannutte ja ammutte toisen. Kivasti, kivasti levitoiva veritahra. Tää veri on tossa niinku ilmassa. Joo. Mä niin monesti tossa painan tota päkkiä ja menen joo. Sinne loppiin. Niin, lähetään tästä etenemään varovaisesti. Tosiaan niin kuin järjestyksessä. Kuka haluaa olla edessä? Mä voin olla. Eli Henksi, Antsu, tota noin, lähdette varovaisesti ja tarkistatte vasemmanpuoleisen oven. Se, joka menee ovesta ensimmäisenä sisään. Okei. Okay. Niin varovaisesti vaan duckwalkia. Onks tuolla scouting orb? Joo, se on scouting orb. Se ei ole käsikranaatti, se on mun scouting orb. Okei. Okay. Jees. Timppa, tää missä mä olen, niin vaihda tälle sivulle ja pidä toi käytävä. Joo. Okei, okay. Tulee! Se oli hyvin toimittu. Mä heitän kameran sisään. Pitäkää ovi, mä kattelen tablettiani tällä hetkellä. Joo. Siinä on, keittiössä on niitten äiskä. Yöpaidassa ja haulikkomies. Mie keittiön vasemmalla.
mä pidän oikein. Saa heti asemies mun edessä. Joo, okei. Okay. Heksi suojaa minua. Kellarin tota noin niinku portaissa oli yksi. Äiti otettu kiinni. Hyvä. Mä sain nosumaa. Joo, sua ammuttiin kellarin ovesta. Pydä siitä tosiaan niinku. Se... Mä otan heitän ovella olevan tyypin aseet. Joo. Elikkä Sykerö, mistä sua ammuttiin? Lasiovista. Joo, lasioven läpi. Joo, ne on hoidettu ne. Me ollaan tässä lasiovien takana. Mä heitän kameran tonne alas. Niin sä voit edetä lasiovelle ja pitää ne kaksi ovea siinä. Siitä alta Henksi mee Sykerön kanssa tarkistamaan noin kaksi ovea. Okei. Joo, mun kamera ei näytä mitään, koska mulla ei edes näy noin mun aseet ja näin. Mä oon tällä hetkellä umpihyödytön. Osaatko ampua? Osaan. Tuu tähän näin pitää tätä kellarin portaikkoa. Sykerö ja Henksi, mikäs teillä on tilanne? Henks. Olikin joku ammutaan. Joo. Joo, täällä kipotin epäillyn. Kylpyhuone tyhjennetty. Viskaan täältä toisesta päästä niinku käytävään pallon. Ja tosiaan niinku kattelen sitten, että se oli kyllä käsikranaatti, mutta no joo. Täällähän on näitä ympärinsä. Kaksi palloa. Jee. Yeah. Ainakin kuulin, että joka aina tonne alas meni. Joo, se meni pihalle. Put your hands up and get down. Joo, se on siinä. Tyhjä muutoin. Okei, okay, yksi siviili pelastettu. Menkää eteenpäin vaan. Etenen. Älä mene tielle, Antsu. Jees, Timppa mee vaan perässä. Ah, niin se tuo kuoli. Varovasti. Se on siinä, tänä jo kuolleet, ei saa puhua. Mä katon nurkistan koloa. Pidä kolo. Mä heitän kameran sinne. No tässä nää aseet. Mä heitän koloon kameran. Antsu, sä oot kunnossa. Joo. Älä katso mua, katso koloa. Meet vähän oikealle ja tähtää vasemmalle. Kattokaa sitä huonetta kanssa. Joo, katso huonetta. Antsu seis. Älä liiku. Pysy siinä niin vaan. Tuosta on kiinni oleva ovi. Joo, pidä se ovi. Niin mä katon huonetta. Antsu on vähän tiellä tonne koloon. On. Elikkä kolossa on yksi panttivanki suoraan edessä ja kolon vasemmalla puolella on yksi aseistettu henkilö. Elikkäs. Henri eteenpäin, Antsu ottaa oikeen puolen varovasti koloa eteenpäin. Eikö Henksu? Mä oon kuollut. Se on tohtori. Tohtori, jolla on pitkä ase. Okei. Okay. Mikä oli mun käsky? Meet oikealla puolella sitä käytävää, mutta tohtori mee ensiksi. Me vasemmalla puolella. Tälleen reikää. Meette varovasti. Siellä on panttivanki. Joo, niin kuin mä sanoin äsken. Eli se on vasemmalla puolella. Tähän seis. Mä näen sen epäilyn. Vasemmalla puolella. En kattoo tää sisätilat, jossa suojaa. Täällä ei näytä olevan ketään muuta kuin siviili. Tai hengissä olemassa. Mä raudataan siviilin. Onko evidenssiä? Get down and show your hands. Nobody move. On your knees. Joo, pitää ilmoittaa Ramin ruumis kanssa. Joo. On the ground. Wow, please hold it right there. Et se näkee, tekoäly näkee välillä aika hyvin noista läpi. Joo, sikäli kun ajattelee, että pitäisi olla pimeetä ja siinä on verho tiellä, niin joo. No, teknisesti ottaen siellä taisi olla valoa. Mut mä huomasin, että ne oli vähän sokeampia nyt. No, kyllä se selkeästi näkee, että se on alfassa, mutta kyllä siinä on potentiaali. Ja joo. Tosin ehkä vähän huono, että toi kenttä on noin pieni, niin siinä ei oikein saa semmoista hirveän hyvää kuvaa vielä pelistä oikein.
Se voisi muuten olla itse asiassa niinku tämmönen testaamisen arvoinen. Oliks toi se pääovi? Me ollaan pääovalla jo tällä hetkellä. Joo. Mennään sinne B-ovelle. Okei. Okay. Missäs päin se B-ovi oli? Se on vasemmalla. Tästä katsottu. Itse asiassa Rami... Et B-ovella on kaksi miestä. Vittu. Olis pitänyt pistää ne valot eka. Näkikö se meitä, tuleeko se tänne päin? Ampu mua jalkaa. Rami, sä tiedät mistä pistää sen sähköpoikki tällä hetkellä? Henksi tietää kans. Henks me laittaa me pidetään täällä. Yksi. Joo. Yksi epäily maassa. Perään. Mulla ei vaan oo tota night visionia. Mä menen Henksin perässä. Ei mullakaan. Toinen. Mulla on night visioni. Kai. Ei ookaan. Everybody down. Get down. Mä tuun Ramin päälle ampuu. Kaks on maissa. Älä sit nouse ylös. Joo, ei. Mä en nää sitten. Mä oon tässä porstuan vuonna. Nyt joku meni toiselle puolelle taloa. Henksi, katokko meidän perset? Joo. Ahaa, joku meni epäilystä laittaa sähköt takas päällä. Okei, ne osaa senkin tehdä. Nice. Rami ja tohtori, jääkää te siihen. Henks, toisessa päässä porstua epäilty. Auta, antautuu. Mä voisin kattoo vaikka Ali. Kato vaan, mä pidän ikkunaa vahdissa tällä hetkellä. Okei, elikäs. Telkkarihuone on auki. Keittiön kulmalla on rynnäkkökiväärimies. Toisen... Minusta kello 10. Onko sulla granaatteja? On kaasua. Kaasua löytyy. Tohtori pois. Okei, okay, Rami heittää sisään. Ei onnistunut kaas. Mä voisin kokeilla heittää sisään. Joo, kokeile vaan. Kokeile. Suojatkaa. Juu. Ei tosta ikkunasta. Jos mä kokeilen vielä kerran. Jos mä avaan sulle oven ja heität siitä. Se olisi hyvä. Okei. Okay. On valmis. Se oli lukossa. Valmis. Kaksi. Kolme. Pistä sen ensiksi siihen oven. Noin. Ja sullakin. Pitää mennä vähän kauemmas. Joo. Ja kolmannella lähtee. Yksi. Kaksi, kolme. Kaasu sisällä. Antautuu. Hyvä. Kato sinne taakse. Mä suoja. Me on sisällä. Okei, täällä ei oo ketään tällä kertaa. Keittiö tyhjä. TV-huoneessa ammutaan. Antautuuko se vai? Se on vähän... Vähän silleen epävarma antautatko vai? Vois joku vilkaista sen keittiössä olevan oven? Mä pahdin lassioveen ja kellaria. Voisko joku tulla pahtiin kanssa? Kans pitää asettaa kohti kellaria ja lasiopea. Mä voin vahtia kellaria. Okei. Okay. Mä voin vahtia tätä ovea tämän. Kiitos. Mä otin naamaa vahinkoon, se löi mua naamaa. Niin joo, tässä voi muuten lyödäkin. Näin mä. Okei. Okay. Olihan se ruumis muuten raudotettu kans. Kyllä se näytti olevan. Okei, okay, että siellä on clear. Joo, nyt pitäis kattoo... Sitten on nämä ovet. Joo. Mut kun Ravilla on toi... Mä voin tulla täältä. Joo, mä vahdin alakerta. Mennäänkö kaasuryhmän tyylillä? Se on yksi. Swat, get on the ground now. Kyllä mä voin sitten kattoo. Kato nyt niin vähän tiedetään joo. Elikkä pesuhuone näyttäis olevan, tää on muuten itseasiassa aika... siinä on se äippä, äippä on suoraan oven edessä. Hanssonien äiti on pesuhuoneessa. Ja tää on parrikoitu tää ovi tässä takana.
Okei, kiva. Hetkää, kun opin vieressä on Hengs, joo. Mä katson suoraan Hengsiä nyt. Syker on siinä. Sun edes. On oven vieressä. Okei, Sykero avaa ovi, Henk sisään, mä tuun perässä, sitten tulee Sykero ja viimeisenä Rami. Mm. Onko järjestys ymmärretty? Joo. Kyllä. Saa suorittaa. Avaan kolmella. 1, 2, 3. Lukassa. Tätä kaasuryhmän normaali. Tää on hyvin tyypillinen. Pieni pieni, minä avaan oven. No, olisin mäkin sen voinut tiirikyydä. Mä otan vetken tästä ovesta. Joten me mennään... itse asiassa Sykerö. Mä oon otan vetken. Sä veit ensin, mä tuun sitten. Jalkapuolet pitää loppuperää. Saatte päättää missä järjestyksessä on. Joo. Pidetäänkö kaasua? Juu, kaasu on sallittu. No, mä varaan kaasukranaatin. Okei. Okay. No. Mä avaan itse asiassa ove ja heitä säässä sitten se kaasu sisään. Okei, okay. Valmis. Koko porukka valmis? Yes. Joo. Joo. Kolmanna, 1, 2, 3. Kaasu sisässä. Yes. Mä menen sisään tuossa... Oh shit, tossa oli toi reikä. Joo. Itseasiassa jäässä vahtii tota reikää, mä menen kattoo ton kulman. Loppuväki kanssa kattoo tota. On... Ei oo hirveesti näkyvyyttä täältä. Ei oo, mut siis se on... Kahden... Tossa on panttivanki heti. Rami, ilkuta mun luokse. Tuolla on takana, panttivangin takana. Tää on ulos. Joo, Hengs vahdi tota... Okei, okay, oliks se oli se ulko-ovi? Joo. Tuolla on kaksi. Portaat ylös, vaja on siinä edessä, ei näy mitään. Okei... Okay. Pitäisikö kamera? Oisko kamera? Kamera ja se ensin, sitten voidaan heittää kaasu. Kertokaa vaan mulle, mitä kamerassa tapahtuu. Jees, elikkäs mä menen kattoon tänne. Kamera ykkönen. Current kamera. Elikkä kamera on panttivangin takana vasemmalle peitteinen. Voi olla vasemmassa kulmassa joku, mutta en näe. Siinä on kaksi panttivankia peräkkäin itse asiassa. Heitän kaasun. Jop. Kaasu mennyt sisään. Okei, okay, mä menen. Pahtikaa se elustaan. Okei. Okay. Mä jättäkää ensimmäinen panttivanki. Täällä on kaksi panttivankia. Okei, täällä ei ole aseistettuja. Ottakaa panttivankikin, kiitos. Otan panttivankia. Niin, report status ja evidenssiä puuttuu. Hans oli punaisessa vajassa. Ei paska. Stay right there. Mä oon, tulkaa, tutteko tänne? Mä ylös. Heitän kaasun sinne. Joo. 1, 2. Lähet tuplaavista oikealta. Okei. Okay. On tossa ovella. Mene sisään. Se oli ne oikealla. Toi ovi on kiinni mun ruudussa. Kiinni on. Captain! 912/1000. Ihan, sanotaan nyt Antsu aika kiitettävästi. Joo, on kyllä hyvin. Hyvä. Siis hyvin vedetty. Ja toi Leslie Little-haulukko oli ihan sairas.